Tämä on Elämän parhaassa kunnossa, mielen voima ja kehon viisaus podcast. Ja mä olen Hanna Anttipoika, Suomen terapeuttisin personal trainer. Tässä jaksossa me puhutaan kuormituksesta. Eli tämä jakso on erityisesti sulle, joka oot kuormittunut, stressaantunut, ehkä ahdistunutkin. Ja tässä jaksossa sä tuut saamaan monia sellaisia vinkkejä, joista sä et ehkä olisi ajatellut olevan apua siihen kaiken sen kuormituksen ja stressin ja ahdistuksen ratkaisemiseen, koska yleensä me jotenkin lähdetään suorittamaan sitä palautumista. Ja me tehdään ehkä sellaisia toimenpiteitä, fyysisiä asioita sen palautumisen eteen, eikä oteta niinkään huomioon sitä meidän mielen puolta, joka kuormittaa meidän kehoa tosi paljon. Ja se, mitä mä en joskus aikanaan ymmärtänyt, oli se, että vaikka mä kuinka olisin liikkunut optimaalisesti, syönyt tosi terveellisesti ja optimaalisesti, tehnyt erilaisia palauttavia toimenpiteitä, venytellyt, meditoinut, hengitellyt, kaikkea tällaista, niin se ei auta, koska sillä tavallaan sillä mielen puolella ja niillä meidän tunteilla, ja kun mä puhun siitä turvallisuuden tunteen kokemisesta tosi usein, niin sillä on valtava merkitys siihen meidän hermoston ylivirittyneisyyteen. Ja oikeastaan niin kuin idea tähän jaksoon sain nyt alkuunsa. Mun piti ensin puhua ihan jostain muusta aiheesta, mutta nyt mitä tässä on valmennettavien kanssa puhunut tällä viikolla erilaisista asioista, koska tässä mun valmennuksessa mennään myös sinne mielen puolelle, että kyse ei ole pelkästään siitä, että miten syödään ja liikutaan henkilökohtaisessa valmennuksessa, vaan kyse on myös niinku siitä, että mä ymmärrän sen ihmisen arkea ja sen mielen juoksua ja mitä kaikkea siellä mielessä liikkuu ja mitkä asiat kuormittaa ja sitä kuormituksen juurisyitä sitten etsitään ja pyritään niin kuin palauttaa sellaista tasapainoa ja luomaan sellaista tasapainoa sinne hermostolle, niin muutamia asioita, joista haluaisin just puhua ensin ja just esimerkiksi niin kuin oman kokemuksen kautta sellaiset asiat, että silloin kun mä olin tosi kuormittunut ja aikaisemmissa jaksoissa on just puhunut siitä autonomisesta hermostosta ja siitä, miten sympaattinen hermosto, eli se meidän kehon kaasupohjassa mennään, ja parasympaattinen hermosto, se jarru, ei sitten niinkään pääse käynnistyä. Ja on jatkuva sellainen stressitila päällä, mikä aiheuttaa sitten tuolla meidän kehossa erilaisia kroonisia sairauksia, se kuormitus, ja se voi olla autoimmuunisairauksia, se voi olla selkäkipuja, suolistavaivoja, mitä tahansa, mutta tai ongelmia sydämen kanssa. Ja ne on aina tietenkin niin kuin todellisia kipuja. Ja just se, että kun tulee ahdistusta tai stressiä jostain tietyistä asioista ja se vaikuttaa sinne meidän hermostoon ja sitä kautta vaikuttaa myös sinne niin kuin kehoon ihan todellisina kipuina ja asioina, niin sen takia olisi tosi hyvä, että oppisi niin kuin ymmärtää sitä omaa mieltä siinä osana ja oppisi myös niin kuin löytämään sitä turvallisuuden tunnetta, jotta niin kuin pystyisi sellaisissa tilanteissa rauhoittaa sitä omaa mieltä ja sitä kautta antaa aivoille viestiä myöskin, että ei ole mitään hätää keholla, että se ei mene sellaiseen taistele- ja pakenetilaan, koska periaatteessa niin kuin yksikin negatiivinen tai stressaava ajatus voi saada meidät sellaiseen taistele- ja pakenetilaan. Ja just se, että jos on sellainen pitkään jatkunut stressi ja kuormitus ja on siellä kehossa erilaisia oireita, niin se taas niin kuin kertaantuu sinne mielen puolelle ja se on niin kuin tosi kuormittavaa. Ja se, että kun mä itse aikanaan kärsin tosi monista vaivoista, otetaan esimerkiksi vaikka vaivat sydämen kanssa, kun mä jouduin kerran soittaa jopa ambulanssin ja mut vietiin Meilahteen, kun todettiin, että sen sydämen kanssa kaikki ei ole ok. Ja se on tosi pelottavaa. Ja sellaisissa tilanteissa alat niinku pelkäämään ja niinku tiedostat sen elämän rajallisuuden, kun sä makaat vaikka jossain ambulanssissa. Tai tiedostat sen elämän rajallisuuden vaikka siinä, että sä oot menettänyt jotain sun läheisiä. Sä oot nähnyt läheltä sitä, että yhtäkkiä se elämä voi loppua ja kaikki ei ole ikuista. Ja
se tuo myöskin sellaista tietynlaista niin kuin ahdistusta ja pelkoa. Ja esimerkiksi niin kuin itsellä oli vuosia tosi kova kuoleman pelko jo ennen niitä sydänoireita, johtuen siitä, että mä ymmärsin, kun mun äiti kuoli 60-vuotiaana, että se elämä todellakin niin kuin on rajallista ja ikinä sä et niin kuin voi tietää, että mitä tapahtuu. Niin tavallaan sitä kautta plus tietenkin kaikki muut asiat, jotka niin kuin mua kuormitti siinä vuosien mittaan, niin alkoi tulla kehoon sitten erilaisia oireita. Ja totta kai niin kuin, kun niitä oireita tulee vaikka sydämen kanssa, on tosi niin kuin todellista, ne on oikeita, ne on ihan niin kuin mitattavissakin jossain Holter-mittauksessa ja sairaalassa ja näin, kun sinne sitten joutuu. Ja totta kai se huoli on niin kuin siitä tosi suuri. Niin sen takia mä haluaisin tosi paljon nyt puhua tänään siitä sellaisesta turvallisuuden tunteen luomisesta ja sitten myös monista niin kuin muista asioista, jotka vaikuttaa siihen meidän hermoston tasapainottamiseen. Mutta ensin voisi lähteä ehkä ihan käymään vähän läpi sitä, että mitä siellä kehossa sitten tapahtuu, kun se on tosi ylivirittynyt. Oli jännä, mä sain tässä muutama päivä sitten viestin yhdeltä podcastin kuuntelijalta ja hän oli listannut erilaisia niin kuin oireita, mitä hänellä oli ollut ja näyttänyt sitten lääkärissä niitä oireita ja ne oli ajateltu sitten esivaihdevuosien piikkiin. Mutta ihan yhtä lailla se lista olisi voinut olla mun lista silloin 15 vuotta sitten tai 10 vuotta sitten. Ja mun lista oli varmasti niinku samanlainen ja jossain määrin niinku pidempikin. Mutta se, että helposti tavallaan niinku kun ne oireet on hirveän samanlaisia jossain esivaihdevuosissa kuormituksessa. Ja totta kai niin kuin se, että on vaihdevuodet, esivaihdevuodet, se lisää sitä meidän kehon kuormitusta, vaikuttaa siihen kuormitukseen, mutta myös taas toisinpäin. Että se meidän kuormitus vaikuttaa taas sitten siihen kehon tilaan. Eli just se, että olisi tosi tärkeää ensin lähteä tunnistamaan, mitkä on sellaisia merkkejä siellä omassa kehossa siitä, että se on tosi kuormittunut tai esimerkiksi ylivirittynyt tai alivirittynyt. Ja minkälaiset merkit taas sitten on huomattavissa siellä, kun ollaan tällaisessa niin kuin optimivireystilassa. No silloin, kun sä oot tosi ylivirittyneessä tilassa, niin silloinhan ensimmäinen tosi niin kuin helppo esimerkki siitä on se, että sä heräilet öisin. Sä heräät joskus 3-5 aikaa, tai sitten, että sun on vaikea nukahtaa. Se on semmoinen helppo juttu, siitä voi saada kiinni hyvin. Tai sitten voi olla just se, että sun on tosi vaikea keskittyä erilaisiin asioihin, ja jotenkin se, että ei tavallaan niin kuin pysty orientoitumaan johonkin juttuun ja ei saa aikaiseksi jotain asioita kauhean helposti, niin helposti kuin yleensä. Ja sun on vaikea pysähtyä, sä vaan niin kuin teet asioita, teet ja meet ja samalla sä tuut ohittaneeksi sun kehon tarpeet. Eli yhtäkkiä sä huomaat, että sä oot saattanut mennä koko päivän niin, että sä et ole syönyt, sä et ole juonut ja kaikki tavallaan ne tarpeet on ohitettu taukojen pitämisestä puhumattakaan. Yhtäkään taukoa ei ole pidetty siellä ja sä oot vaan pistänyt menee koko työpäivän. Sen lisäksi just se, että mitä siinä sellaisessa niin kuin ylivireystilassa on helppo lähteä tunnistaa ja sitä kehoa kannattaa oppia kuulostelemaan silleen, että sä oppisit tunnistaa pikkuhiljaa niitä merkkejä. Myöskin se, että miten me hengitetään. Usein niin kuin siihenkään ei tule kiinnittäneeksi huomioon. Usein se hengitys on tosi pinnallista, se kohdistuu tänne keuhkojen yläosiin ja siinäkin tavallaan kun tiedostaa sen, niin voi pikkuhiljaa lähteä tavallaan niin kuin kohdistaa sitä hengitystä eri paikkaan. No sitten näiden lisäksi siihen ylivirittyneestilaan voi kuulua sellainen niin kuin tietynlainen euforian tunne. Esimerkiksi mulla silloin, kun mä aloitin yrittäjänä, vaihdoin alaa 2010, mä olin aivan liekäissä, mä olin jotenkin aivan voittamaton ja kuolematon ja musta tuntui, että mä en tarvinnut unta ollenkaan ja että mä pystyin 5 tunnin
yöunilla vetää ja sitten treenata ja hoitaa kodin ja tehdä yrityksen juttuja ja olla niin kuin tosi tavallaan voimissani. Ja sitä kesti tosi pitkään. Ja sen takia usein mä niin kuin sanon valmennettaville tai asiakkaille, että jos mä tavallaan tunnistan ja näen sellaista niin kuin myöskin tosi euforista tekemistä siinä, niin se on sillä tavalla niin kuin, totta kai hyvä juttu, mutta sillä tavalla huono juttu, että sit siihen ei tarvita kuin joku vastoinkäyminen. Esimerkiksi mun kohdalla se oli avioero ja mun äidin menehtyminen. Niin kun sitä euforiaa oli jatkunut jo jonkun aikaa ja sitten tuli nämä ikävät asiat, niin sitten tavallaan se kamelinkaula katkesi siinä kohtaa. Ja sitten mä olin tosi pohjalla mun kehon ja terveyden kanssa. Silloin tuli myös se kilpirauhasen vajaatoiminta. Niin jotenkin sekin, että jos on taipumusta sellaiseen innostuneisuuteen ja tällaiseen, niin kuin minulla esimerkiksi, niin mä oon joutunut ihan opettelemaan sitä, että mä nykyään hillitsen itseäni, että mä en lähde toteuttaa heti kaikkea miljoonaa ideaa ja olen ihan niin kuin täysillä mukana. Ja oppinut niin kuin myös siihen, että ne työt odottaa, asiat odottaa, vaikka mä oon kuinka innostunut, niin ne saa odottaa seuraavan päivän, että niillä ei ole niin kuin sillä tavalla kiire. No sitten siihen ylivireystilaan voi liittyä myöskin just se, että sä oot semmoinen ahdistunut ja ärtynyt koko ajan, että kaikki ärsyttää. Ja just esimerkiksi silloin, kun olin tosi uupunut ja kuormittunut, niin mä huomasin niin kuin sen, että mulla paloi pinna tosi nopeasti ja mä saatoin menettää hermoni niin kuin ihan älyttömissä tilanteissa. Ja mä oon niin kuin oikeasti mä oon tosi rauhallinen ja kiva ihminen, mutta niin kuin silloin kaikki se niin kuin pahin pääsi musta irti. Ja mä saatoin koirapuistossa huutaa yhdelle naiselle, jonka koira kävi mun koiran kimppuun, niin mä sain aivan hirveät raivarit tai sain ihan hirveät raivarit yhdelle mun naapurille kerran ja lapselle on menettänyt malttini tosi monta kertaa ja ne on niin kuin kaikki ollut sellaisia asioita, että mua on niin kuin harmittanut ja hävettänyt tosi paljon jälkikäteen ja jotenkin se, että kun ei halua olla sellainen, mutta kun sä et voi sille mitään, että sä oot sellainen. Ja vaikka sä kuinka haluaisit hillitä itseäsi, niin se ei vaan niin kuin onnistu. Tai esimerkiksi niin kuin ravintolassa mä oon menettänyt malttini niin totaalisesti, kun mun ruoka oli myöhässä, että ei niin kuin mitään rajaa. Ja ikinä tavallaan nyt, jos mä mietin niin kuin siitä vuosi eteenpäin, niin mä en voisi käyttäytyä sillä tavalla, mitä mä niin kuin sillä hetkellä käyttäydyin. Mut sekin on niin kuin tosi inhimillistä ja just se, että se on niin kuin ihan normaalia, että kun on tosi kuormittunut ja on tosi ylivirittynyt, niin sitä kokee kaikki asiat jotenkin tosi paljon raskaammin. Ja ylipäätään niin kuin sellaiset pienetkin asiat, että vetää herneet nenää helposti jostain sellaisista pikkujutuista, missä niin kuin nykyään saatan olla ihan silleen, että ei se mitään, että ei tässä hätää ja niin kuin näin, mutta joskus se olisi ollut niin kuin ihan maailmanloppu. Niin just jotenkin sellainenkin, jos mä katson niin kuin vaikka just sitä omaa jaksamista taaksepäin, niin siinä on tosi niin kuin iso muutos kyllä sen osalta. Ja tietenkin niin kuin temperamentin piikkiin voi pistää osittain jotain asioita, mutta kyllä mä niin kuin pistän hyvin paljon kuormituksen piikkiin tosi monia asioita, just mitä on ollut. Eli tuollaisia asioita on siinä ylivireydessä ja sitten taas, jos niinku mietitään sellaista optimivireystilaa, sitä niinku tilaa, jota me tavoitellaan, jossa olisi niinku hyvä olla, niin siinä sun on taas niinku helppo saada asioita aikaan sen sijaan, kun siinä ylivireystilassa niitä oli vaikea aloittaa jotenkin, niin se on helppoa, sä teet ja sä et vitkastele ja asiat luistaa ja sä pystyt keskittyä hyvin ja on sellainen hyvä flow siinä tekemisessä ja maltat pitää taukoja. Silloin kun sä oot tosi ylivirittynyt, niin silloin saisit todellakin sen tauon tarpeessa tai jonkun muutaman syvän hengityksen tarpeessa, mutta ei, silloin ei malta pysähtyä. Mutta sitten taas siinä optimivireydessä, jossa se olo on jo muutenkin hyvä, niin siinä sä muistat, että ai niin, nyt mä voisin pitää tauon ja onkohan mä juonut vettä? En. Voisin juoda tästä vähän vettä ja nyt onkin jo lounasaika ja välipalakin on tässä mukana ja tavallaan niin kuin se, että sä et ohita niitä sun kehon tarpeita, vaan sä pidät itsestäsi huolta. Ja myös silloin,
kun sä oot siinä optimivireystilassa, niin sun on tosi helppo vetää omia rajoja ja niin kuin olla silleen, että ei sovi. Ja tällä kertaa en valitettavasti pysty hoitaa tai niin kuin näin kohteliaasti vetää niitä rajoja. Mutta sitten kun sä oot ylivirittynyt, niin sitten on jotenkin helposti sellainen ihan tosi stressaantunut, että joo mä teen ja kaikki hoituu ja sitten sitä tekemistä on niin kuin vielä enemmän. Että sellainen rajojen vetäminenkin on tosi tärkeää ja niitä on paljon helpompi vetää silloin, kun on palautunut paremmin. Ja tietenkin se, että mikä on siinä optimivireydessä yksi tosi iso juttu, niin on sellainen toimiva vuorovaikutus muiden ihmisten kanssa. Eli silloin, kun on tosi kuormittunut ja silloin se on tosi inhimillistä, että tavallaan se kommunikointi ja vuorovaikutus ei ole niin ehkä sellaista ystävällistä ja silloin helposti niin kuin kokee sen tiedän omastakin kokemuksesta, että jotenkin ottaa asioita niin kuin tosi henkilökohtaisesti ja jää tavallaan sellaisiin niin kuin pikkuasioihin kiinni, kun sitten taas, jos sä oot siinä optimivireydessä, niin silloin se on semmoista helppoa, toimivaa, ystävällistä ja sitten jos joku vähän jotain sanoo, niin toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos ja ei ota tavallaan niin itseensä niitä asioita. No mutta sitten puhutaan alivireydestä siinä vaiheessa, kun se ylivireystila on jatkunut jo ehkä tosi pitkään ja mulla se ylivireystila jatkuu varmasti niin kuin 10 vuotta ja sen jälkeen se pikkuhiljaa sit luisui sinne alivireystilan puolelle ja sen taas tunnistaa siitä, että sä oot tosi väsynyt koko ajan, sulla ei ole niinku energiaa yhtään mihinkään ja varmasti se mun alivireystila alkoi jo aikaisemminkin kuin 10 vuoden päästä tavallaan siitä, mutta se totaalinen uupuminen ja terveyden menetys oli sitten niinku 10 vuoden kuluttua siitä kaikesta, mutta pitkään se kuormitus tavallaan niinku kasaantuu meille. Ja just siinä alivireydessä, niin siinä on semmoinen niinku tosi kova väsymys, sen sanoinkin jo, ja se, että sun on tosi vaikea aloittaa asioita, sä et oikein saa itsestäsi irti. Ja sellaisessa tilanteessa myös tulee niinku sellainen, että sä eristäydyt muista hirveän helposti, mikä on tosi ymmärrettävää, koska sä et jaksa lähteä minnekään ja sulla ei vaan niinku ole energiaa. Ja sitten just sekin on jännä, että ihminen, joka saattaa olla tosi alivireystilassa ja todella uupunut ja todella väsynyt, niin se ei välttämättä näytä ulospäin yhtään siltä, niin kuin mäkään en näyttänyt. Ja mähän olin niin kuin täysin toimintakykyisen ihmisen näköinen ja mä en näyttänyt mitenkään uupuneelta ja mä olin tosi freshin näköinen ja hoidin asiat ja hymyilin ja kaikkea, mutta sitten mä olin niin kuin todella uupunut ja oli lämpöä vähän väliin ja näitä kaikkea, mitä noissa aikaisemmissa jaksoissa on puhunutkin. Mutta se on jotenkin niin kuin siitä paha juttu vielä, että kun se ei näy ulospäin. Ja sitten jos sulla on paljon vaikka Facebook-seuraajia, sulla on paljon kavereita ja sitten sä saatat vaikka päivittää somea sillä tavalla, että sä niitä pieniä iloisia hetkiä, koira venyttelee, täällä kuuluu maukuminen, pieniä iloisia hetkiä, mitä siellä kaiken sen uupumuksen keskellä on, niitä jaat someen, niin sitten tavallaan niin kuin sen somen perusteella ihmiset vetää johtopäätöksen, että kuinka ihanaa ton elämä on, kuinka sillä on kaikki hyvin ja kuinka tavallaan, että eihän se, tai kenellekään ei tule mieleen, että se voisi olla tosi yksinäinen se tyyppi. Ja sitten jotenkin se, että usein just sitä sellaista tavallaan niin kuin eristäytyneisyyttä ja yksinäisyyttä ja kaikkea sellaista niin kuin väsymystä peittää sillä, että hakee niin kuin hyvää oloa siitä, että laittaa kivoja kuvia sinne Instaan vaikka. Ja sitten sä tuut ymmärretyksi niin, että sulla on kaikki hyvin ja elämä hymyilee ja sulla on paljon ystäviä. Ja sitten pahimmassa tapauksessa kukaan ei soita sulle esimerkiksi kysyä, että mitä kuuluu, koska ajatellaan, että silloin se on niin kiireinen, sillä on niin paljon ystäviä ja kaikkea. Ja sitten kukaan ei oikeasti niin kuin kysy, että miten sä voit, koska kukaan ei tavallaan ymmärrä. Ja sitten se on hirveän vaikea niin kuin sellaisessa uupuneessa tilanteessa, varsinkin ihmisen, joka on tosi ehkä tämmöinen suorittajatyyppi ja haluaa pärjätä ja haluaa jaksaa ja on vaikea pyytää apua, niin
niin silloin on niin kuin tosi vaikea edes niin kuin sanoa kenellekään. Ja sitten vaikka niin kuin onkin niin, että sanoo, niin siltikin mä väitän, että ihmiset ei niin kuin siltikään täysin voi ymmärtää sitä, että mitä se oikeasti on, kun sä oot tosi uupunut. Ja on se niin kuin mikä vaan asia, niin jos sä et ole sitä itse kokenut, niin totta kai sä voit olla empaattinen ja sillä tavalla ymmärtää, mutta sä et voi kuitenkaan ikinä täysin ehkä tajuta sitä, että miltä sellaisesta ihmisestä tuntuu. Ja just tuossa, kun mä laitoin tuonne Instaan toiveita, että minkälaisista aiheista haluaisitte kuulla. Tässä podcastissa on nyt paljon varmasti niitä aiheita, mitä te olette toivonut ja tuun käsittelemään asioita. Mutta just se, että kuinka tavallaan niin kuin läheisten ihmistenkin voi olla vaikeaa tavallaan niin kuin suhtautua siihen, että toinen on väsynyt ja uupunut ja niin kuin ymmärtää. Ja just jos se käytös on semmoista ärtynyttä ja kiukkuista ja vetäytyvää ja kaikkea, niin se voi olla niin kuin tosi hankala yhtälö, mutta usein niin kuin siihen ei tarvita välttämättä mitään sellaista ihmeellistä apua muuta kuin sen, että kysyy siltä ihmiseltä, että hei, että miten sä voit, mitä sulle kuuluu, niin sekin on niin kuin tosi iso pelastus kyllä sellaisessa. No sitten tämä eristäytymisestä päästään sitten vielä muutama juttu, mitä tähän aliviräystilaan sitten liittyy, niin on tietenkin semmoinen niin kuin apaattisuus, masentuneisuuskin, ehkä semmoinen jollain tapaa niin tyhjä olo, tietenkin sellainen näköalattomuus on tosi vaikea tavallaan nähdä tulevaisuutta ja sellaisessa tilanteessa on tosi vaikea niin kuin myöskään nähdä sellaista tulevaisuutta itsellään, että mä oikeasti voisin olla virkeä ja pirteä ja energinen ja että mä voisin ikinä niin kuin treenata kovaa tai olla jotain muuta kuin se, mitä mä niin kuin nykyään oon. Ja just se, että sit vaan niin kuin tehdään asioita sellaisella autopilotilla ja silloin on usein myös hankala tehdä päätöksiä. Mutta nämä on semmoisia asioita, että näistä, jos saat kiinni ja pystyt tunnistaa itseäsi, niin silloin joku ollaan niin kuin siellä yliviräystilan puolella, niin silloin kannattaisi jo kyllä oikeasti ottaa tosissaan ja pysähtyä niiden asioiden äärelle, jotta ei luisu sinne aliviräystilan puolelle ja jotta ei myöskään niin kuin luisu sellaiseen tilanteeseen, mistä mä olin. Ja just se, että niin kuin tuossa ekassa jaksossa varmaan sanoinkin, että mun tavoite tällä podcastilla on se, että jos mä voin yhtäkin ihmistä auttaa, niin silloin mä oon onnistunut. Eli se on niin kuin tosi tärkeää, että huomioi sen kokonaisuuden. No sitten itse asiassa olen listannut tuohon muutamia asioita, sitten ihan semmoisia konkreettisia juttuja, mitä voisi olla hyvä sitten tavallaan ottaa käyttöön silloin, kun huomaa tällaista niin kuin yli- tai alivirittyneisyyttä. Ensinnäkin se, että sillä on iso merkitys, että miten sä syöt. Se säännöllinen syöminen, koska jos sä et muista syödä tarpeeksi usein ja yleensäkään tarpeeksi, niin silloin se tuo myös sitä kehoa sellaiseen niin kuin fysiologiseen stressireaktioon. Eli ihan niin kuin selkeät jutut, kun niitä kehon tarpeet ohitetaan, että sä muistaisit syödä, sä muistaisit juoda ja se, että sä oikeasti panostaisit siihen nukkumiseen ja tauottamiseen siinä päivän aikana. Ja just se, että niin kuin päivän aikainen palautuminen vaikuttaa heti sinne seuraavan yön uniin. Eli just se ruokailuun liittyvät asiat, nukkumiseen ja palautumiseen liittyvät asiat ja sitten liikuntaan liittyvät asiat. Pieni tällainen hörppytauko, kun höpöttää. Mutta joo, ja liikuntaan liittyvät asiat, ja just silloin, että kun on tosi väsynyt ja uupunut esimerkiksi, niin silloinhan on sellainen olo, että enhän mä jaksa ja enhän mä pysty lähteä. Ja esimerkiksi yhden mun valmennettavan kanssa, niin hän tuli mulle valmennukseen, niin se tilanne oli sellainen, että me aloitettiin se liikunta siitä, että hänen tavoite oli päivittäin kävellä 3 minuuttia. Ja sitten kun hän oli ollut 11 viikkoa valmennuksessa, niin siihen mennessä oltiin jo otettu lihaskuntotreeniin sinne mukaan. Kävelyt oli pidentynyt 3 minuutista viikkojen aikana pikkuhiljaa 45 minuuttiin. Ja sitten vähitellen siellä niin kuin
valmennuksen loppupuolella otettiin tosiaan niitä lihaskuntotreenejä mukaan. Siellä alusta asti hän oli vähän jo venytellyt ja tehnyt ehkä vähän sellaista kevyttä pilatesharjoitusta. Mutta tavallaan se vointikin oli niin tavallaan uupunut siinä kohtaa, että se ei olisi sydämellekään ollut hyväksi, koska se syke lähti nousee heti saman tien, kun hän lähti liikkua ja tekee jotain asioita. Niin just se, että aloittaa sen tavallaan pienestä ja pikkuhiljaa lähtee sitten pienin askelin kasvattaa sitä liikkumista, että siinäkin tavallaan me asetetaan itse ja monet valmennukset asettaa tosi epärealistisia tavallaan tavoitteita siihen, että pitäisi olla 10 000 askelta päivässä ja pitäisi olla 3 treeniä viikossa ja niin edespäin. Ja sitten tavallaan se aloitus jää siihen, kun uupuu pelkästään siitä ajatuksesta, että kun mä en pysty edes kauppaan kävelemään, että miten mä pystyisin ottaa 10 000 askelta tai tekemään 3 salitreeniä vaikka viikossa, niin sitten se jotenkin lopahtaa ihan totaalisesti. Eli jos sä oot semmoisessa tosi uupuneessa, ylivirittyneessä, alivirittyneessä tilassa, niin lähdet tavallaan rakentaa sitä sun liikkumistakin silleen pienin askelin, ja se lisääntyy, se paranee se kunto sieltä koko ajan viikko viikolta. Ja 3 kuukautta on lyhyt aika ja puolikin vuotta on lyhyt aika. Ja sanotaan esimerkiksi silloin, kun mulla oli se tosi paha uupumus silloin 5 vuotta sitten, niin mun kunto oli niin pohjalukemissa, että mä en meinannut jaksaa koiraa lenkittää 15 minuuttia. Ja sitten vaikka Tomi on pieni koira ja hän veti tosi paljon, niin mä olisin vaan halunnut päästä sen vapauteen, kun mä en olisi jaksanut mennä sitä sen vauhtiin. Ja puhumattakaan, kun silloin oli talvi vielä, niin se oli tosi raskasta mennä siihen hangessa. Mä muistan aina sen, että kun tuli kevät, niin mä muistan, kuinka helpotti tavallaan se, että pääsi kävelemään, ettei tarvinnut taapertaa siellä lumessa sitten. Mutta just se, että sä pikkuhiljaa lähdet rakentaa sitä liikkumista. Eli pointti oli se, että mitä tavallaan sellaisia asioita sä voit tehdä parantaaksesi sitä tilannetta, niin just se palautuminen, ravinto, liikkuminen. Mutta nämä on semmoisia fyysisiä asioita, ja niistähän me yleensä lähdetään liikkeelle ja näin, mutta se, että mitä siellä tavallaan mielen puolella oppii sitten tekee sen oman hermoston rauhoittamiseksi, se on mun mielestä se kaikista isoin oivallus ollut itselläkin, ja se on myöskin se, mitä mä mun valmennuksessa opetan, koska se, että ensinnäkin sä opit ymmärtää sitä, että minkälainen sä oot ihmistyyppinä, että miten sä kuormitut, koska meillä on kaikilla erilainen elämäntilanne, meillä on kaikilla erilainen menneisyys, meillä on kaikilla erilainen hermosto, hormonitoiminta, työtilanne, peruskunto, kaikki. Ja just sellainen, että kuinka herkkä ihminen on. Mä oon esimerkiksi itse todella herkkä ja se tarkoittaa sitä, että mä kuormitun normaaliin herkemmin asioista, kun mä aistin ihmisten tunnetilat hirveän helposti ja tavallaan se, että mä oon vuosia opetellut myöskin sitä, että mä en päästä niitä tunteita itseäni. Ja just se, että tietenkin mitä läheisempi ihminen se on, sitä vaikeampaa se on, mutta siihen esimerkiksi sellainen ihan konkreettinen keino ja neuvo, että kuvittelet itsellesi sellaisen suojakuvun tähän päälle ja sä voit päättää, että onko se läpinäkyvä tai onko se pinkki. Mulla on semmoinen pinkki juustokupu, minkä mä laitan päälleni ja sitten kun mä en halua tavallaan päästää ihmisten tunteita itseeni, niin sitten mä laitan sen kuvun siihen suojaksi ja sitten mä kuulen ne ihmiset, mä pystyn kommunikoimaan, mutta mä en päästä niitä itseeni sisään. Ja toinen keino on just tarkastella sitä tilannetta esimerkiksi lintuperspektiivistä silleen, että näet itsesi jonkun toisen ihmisen kanssa keskustelevan siinä ja sitten tavallaan dissosioidut siitä tilanteesta. Ja tämä toimii lastenkin kanssa aika usein, aika hyvin. Mutta tietenkin mitä läheisempi ihminen, niin sen vaikeampaa se on. Mutta just se, että jos on herkkä, erityisherkkä tai just vaikka ADHD tai tällaista, niin silloin sitä kuormittuu tosi paljon herkemmin kaikista asioista. Ja mun mielestä sellainen herkkyys on pelkästään ihmisellä voimavara se, että sä oot empaattinen ja herkkä ja sitä kautta myöskin tosi luova
näin, niin sen herkkyyden voi niin kuin oikeassa ympäristössä valjastaa ihan täyteen potentiaaliinsa. Mutta sitten jos se ympäristö on pikkasen väärä ja tavallaan siinä on ehkä sellaista ärsykettä jatkuvasti, ihmisiä, ärsykkeitä, muuta, jotka niin kuin kuormittaa sitä sun hermostoa, niin se voi olla tosi hankala hallita sitä tilannetta. Mutta niin kuin se on jotenkin tosi tärkeää, että ymmärtää sitä, että millainen mä oon ihmisenä, miten mä kuormitun, koska toiset voi illalla tehdä monia asioita hyvinkin pitkälle sinne ennen nukkumaan menoa kohti, ja toisen pitää niin kuin alkaa rauhoittua sinne unille jo aikaisemmin. Ja se, että kun sä ymmärrät ja tiedostat, millainen sä oot, niin silloin sä pystyt tekemään sen asian eteen sitten enemmän asioita. No sitten se turvallisuuden tunne ja se kaikki, niin kuin mikä siihen vaikuttaa, niin siihen vaikuttaa hyvin paljon myös niin kuin meidän omat arvot esimerkiksi. Ja arvothan on tosi hieno sana. Enemmänkin se, että mikä sulla on tärkeää. Ja myöskin niin kuin se, että sulla on niin kuin mahdollisuus tehdä sellaisia asioita, mitkä on sulle tärkeitä. Mutta myöskin niin kuin se, että sulla on mahdollisuus olla sellainen kuin sä oot, että sun ei tarvi olla mitään muuta tai esittää mitään muuta. Niin ne on sellaisia asioita, jotka lisää tosi paljon sitä turvallisuuden tunnetta. Sitten myös yksi asia, mikä sitä lisää tosi paljon, on se, että sä opettelet olemaan läsnä. Siitä mä oon puhunut aikaisemmissa noissa podcast-jaksoissa myös, siitä läsnäolon opettelemisesta. Ja sitten myöskin siihen turvallisuuden tunteeseen liittyy tosi paljon se, että sä opettelet pyytää apua. Se on meille tosi vaikeaa ja me on jotenkin totuttu selviämään kaikesta yksin ja me tehdään aina kaikki vähän sellaisella mentaliteetillä, että ei tarvitse auttaa ja kyllä mä pärjään ja sitten vielä niin kuin itse jopa hoitaa kaikkien niin kuin muidenkin asiat ja sitten ehkä jopa vähän niin kuin opettaa niitä muita tiedostamattaan siihen ja niin kuin näin, mutta siinä samalla luo ehkä itselleen tietynlaisen karhunpalveluksen, että ne muut jo oppii siihen, että sä aina teet kaiken ja näin. Ja se voi niinku tuoda sellaista turvattomuuden tunnetta, että on yksin jonkun asioiden kanssa, on se sitten kotona tai työpaikalla. Niin just se olisi tosi tärkeää, että pystyisi olemaan niin kuin sellainen kuin on ja on lupa olla sellainen kuin on. Ja myöskin se, että voisi tehdä sellaisia itselle tärkeitä ja merkityksellisiä asioita, koska ne luo niin kuin tosi paljon sitä. Ja ne tuo myös sellaista niin kuin syvää tavallaan itsekunnioitusta myöskin, mikä luo sitä turvallisuuden tunnetta. Että kun sulla on mahdollisuus elää sillä tavalla tehdä sellaisia asioita. Ja just sitä kautta myös sit pystyy niin kuin löytämään sellaista toiveikkuutta myöskin enemmän siihen kaikkeen, että rupeaa pikkuhiljaa se kuormitus rupeaa helpottaa ja se turvallisuuden tunne lisääntyy ja silloin sun on paljon helpompi niin kuin nähdä sinne tulevaisuuteen ja niin kuin visualisoida asioita, koska esimerkiksi silloin, jos ihminen on tosi kuormittunut, niin esimerkiksi tavoitteiden asettaminen on tosi vaikeaa tai asioiden visualisointi voi olla tosi vaikeaa. Ja mä törmään tosi usein mun valmennettavien kanssa siinä, vaikka hekin on niin kuin siinä pisteessä, että he on ottanut askeleen tullakseen valmennukseen ja he tavallaan niin kuin jollain tasolla uskoo ja toivoo ja tietää, että he onnistuu, mutta se alitajunta ei usko siihen vielä. Se ei usko siihen onnistumiseen ja on edelleen se pelko, että mitä jos mä en onnistu. Ja se on tosi inhimillinen pelko ja se on niin kuin usein sellaisissa tapauksissa, jos sitä on tosi vaikea esimerkiksi sanottaa sitä omaa tavoitetta, niin silloin mä sanon usein, että sellaiseksi tavoitteeksi voisi ensin ottaa sellaisen tunteen. Eli se tunne, mitä sä haluat kokea silloin, kun sä voit hyvin. Miltä susta tuntuu, miltä sun askel tuntuu tai miltä sun kroppa tuntuu tai miltä sun mielestä tuntuu, semmoinen rauha tai se tunne voi olla myös niinku sellainen, että ruoalla ei ole valtaa muhun enää ja se ei niinku hallitse mua. Ja se, että mä syön normaalisti ja
Ja mitä enemmän sä tavallaan jo niin kuin tällä hetkellä otat sitä tunnetta siihen sun elämään ja tällä hetkellä mukaan, niin sitä helpompi sun on päästä oikeasti sitä tunnetta kohti. Ja meidän tunteilla on tosi iso merkitys siihen meidän tavallaan kuormittumiseen ja just se, että meidän tunteet on meidän ajatuksia ja ne on aina meille totta ja jokainen kokee asiat eri tavalla, mutta se miten jokainen ne tuntee ja kokee, niin se on aina totta ja se kokemus ja just se, että jos tulee joku semmoinen tunne, on se sitten vaikka ahdistus tai kuolemanpelko, mistä mä tuossa aikaisemmin puhuin, tai pelko niin kuin läheisen menettämisestä, niin sellainen tunnemeditaatio on mun mielestä tosi helppo ja ihana ja konkreettinen harjoitus, joka on auttanut muakin tosi paljon. Mä oon sen NLP:ssä aikanaan oppinut ja just se, että kun sulla tulee joku tunne mieleen, niin sä otat sen tunteen vastaan, se ikävä tunne, ja sen sijaan, että sä yrität sysätä sen tunteen pois, niin sä otat sen tunteen vastaan, sit sä päästät sen menemään. Sen jälkeen sä kuuntelet, että mikä tunne tulee sieltä seuraavaksi. Ja sit sä otat sen tunteen vastaan ja päästät sen menemään. Ja mitä sen alta tulee. Ja tätä sä voit toistaa 3-5 tunteen verran. Ja se ensimmäinen tunne, mitä me koetaan, niin se ei ole suinkaan se meidän lopullinen tunne, vaan se voi tulla siellä 4. tai 5. tunteen kohdalla. Ja silloin sä opit taas ymmärtää itseäsi paljon paremmin. Ja tätä mun mielestä hirveän helppo käyttää myös esimerkiksi niin kuin lasten kanssa, että kun ne vaikka kiukuttelee jostain asiasta tai on paha mieli. Ja tavallaan se miten se asia purkautuu, niin se ei ole niin kuin se harmituksen oikea syy, vaan se voi tulla sieltä jostain sit vähän kauempaa. Et sekin helpottaa tavallaan myös sitä, että ei tavallaan päästä niitä toisen tunteita sit niin sinne itseen, että ymmärtää niin kuin myös sen, että kaikilla meillä on tällä tavalla. No siinä tuli aika paljon asiaa nyt tähän aiheeseen ja kuormitukseen ja stressiin ja ahdistukseen vähän eri kantilta taas ehkä mitä noissa aikaisemmissa jaksoissa. Ja tosiaan saa jatkossakin laittaa toiveita mulle Instagramin kautta tai sitten mun nettisivujen kautta www.sportslady.fi. Ja valmennusapua, jos kaipaat, niin teen henkilökohtaista valmennusta, mihin on yhdistetty just tämä mentaalivalmennus ja sitten henkilökohtainen valmennus sitten. Ja siihenkin voi varata sitten alkukartoituspuhelua tuolta mun nettisivujen kautta ja autan mielelläni. Ja tosiaan yrityksille, yhteisöille käyn myös puhumassa ja luennoimassa, niin siitäkin voi laittaa nettisivujen kautta vaikka yhteydenottolomakkeen kautta sitten pyyntöä, jos kiinnostaa tällaiset teemat sinne teidän tilaisuuteen. Mutta valmennuksista vielä on lähiaikoina tulossa, mulla on aina tällaisia pikkuherkku-nimellä, tällaisia pieniä maistiaisia pikkuherkkuja näytteitä tästä mun varsinaisesta 12 viikon Minded Body Method valmennuksesta, koska kaikille ei ole mahdollisuuksia ja resursseja lähteä mukaan siihen 12 viikon valmennukseen, niin sen takia haluan tarjota mahdollisimman monelle mahdollisuutta sitten siihen, mutta mä ilmoitan siitä seuraavasta pikkuherkusta tuolla mun Instagramissa, joka löytyy myös tästä alta. Ja jos sulla ei ole Sportsladyn Insta vielä seurannassa, niin ota se seurantaan, koska siellä on joka päivä mä päivitän sinne kullanarvoisia vinkkejä liittyen just kaikkiin näihin teemoihin, mitä täällä podissakin on. Ja kommentoikaa jaksoa, pistäkää sitä jakoon ystäville, joilla tiedätte olevan sellaista, että olisi apua ehkä kuormituksen ja stressin kanssa. Ja laittakaa tosiaan kommenttia, se laittaa mulle WhatsAppissa ja Instassakin ja tosi mielellään kuulen teidän fiiliksiä tästäkin jaksosta. Voikaa hyvin, ihanaa viikkoa, ensi maanantaihin, moi!